Se on varmaan ollut joku se Half-Kevin Frontside-olli tai joku feikisovet. Ne temput, jotka pyörii lapsen jalkojalla helpoita. Ei ollut fronttifiimlähenkään, sori. En ollut lapsilla joskus koskaan, mä en työskennellyt. Hän on tultu juuresta lähtien. No mä tiedän, joka päivä ei sitä kohtaa kohokohtia, kun saa jotain. Pääsee temppujen päälle, ehkä oppii jotain uutta tai kuvaa jotain. Niin kohokohtana voisi sanoa, että sen kun eka kertaa kerrottiin, että joku rupeaa maksaa liksaa. Siinä oli semmoinen, hei, nyt mun tarvii tehdä vaan puolet vähemmän kesätöitä. Ihan samanlaista kuin skeittaisit parhaiten kavereiden kanssa. Se on Antisissa niin kuin parasta. Ei se ole mikään firma. Se on mun parhaat kaverit, jotka ei asu Suomessa. Rento meininki, kaikki skeittaa, fiilistelee muiden menoa. Tukee ja turvaa. Pyöräilen, teen ruokaa, käyn kävelyllä luonnossa, vaeltamassa, venyttelen. Mulla ei ehkä pokkaa pitää niin paljon niitä kamovaatteita tää tuttuja seuras. Sitten kun lähtee reissuun eikä tunne ketään, niin on helppoa vetästä ne sirkusvehkeet niskaan. Skeittaus on aika semmonen automaatio. Ei sen välttämättä tarvi edes kiksejä enää, vaan se on semmonen automaatio. Ja sit siellä skeitatessa ne kiksit yleensä tulee jostain kavereista tai spotista tai jostain maailmasta. Ei, kyllähän mä tällä enää elämäni loppuun asti. En mä tiedä. Kyllä mä uskon, että kaikki tulee. Ei ilmaiseksi, eikä täysin itsestään, mutta kaikki selviää ajallaan. Mä löydän vielä itseni jostain tekemästä työkseni jotain sellaista, mistä mä tykkään. Eli niin kuin mun elämä tähän mennessä on mennyt, niin se on kaikki tullut sieltä ajan mukaan. Tyttöystävän kanssa vietettiin Berliinissä monta pitkää kesää. Alkoi tuntemaan ihmisiä, jotka siellä oli. Valokuvaaja, videokuvaaja, skeittaaja. Jota kautta tutustuin Julian Dickmansiin. Lähin takas Suomeen. Hirveellä kiireellä siinä, kun on laukkoja raahaamassa lentokentällä, niin Julian soittaa, että no hei, me ollaan Antitsin jätkien kanssa menossa Italiaan. Että ilman mitään suurempia paineita, että olisiko jätkä halunnut tulla vaan sinne reissuun messiin. Niin totta kai lähdin Italiaan. Ja se oli yksi parhaista reissuista. Asia selkesi siellä aika suoraan, että mihin sitä kuuluu. En yhtään mitään. Hienon elämän. Hirveästi ystäviä, hirveästi kokemuksia, hirveästi maailmaa. Mulla on salaisena pysyttelevä käsikirjoittaja aina mukana puhelimen äärellä. Punaista nappia painaessa pystyn ottamaan hätäyhteyden, joka kertoo mulle niin temput kuin tyhmät vitsitkin, mitä mun pitää seuraavaksi siinä tilanteessa kertoa. Mutta valitettavasti en pysty nimeltä pystyä.